Ekspressiivinen taideterapia on monitaiteinen taideterapia. Se tarkoittaa sitä, että meillä on käytössä kaikki taiteen lajit. On kuva, kirjoittaminen, ääni ja musiikki, liike ja tanssi sekä draaman keinot. Ekspressiivinen ei missään tapauksessa tarkoita sitä, että ilmaisun pitäisi olla aina jotenkin hirveän suurta ja näyttävää. Päinvastoin se voi olla jotain hyvinkin pientä ja herkkää. Ekspressiivisyys tässä yhteydessä tarkoittaa siis ennen kaikkea sitä, että meillä on käytössä kaikki ihmiselle luontaiset ilmaisun keinot, eli taiteen kielet. Ja ajatuksena tässä on se, että taiteen avulla, taiteen kielillä me voidaan ehkä saavuttaa jotain semmoisia tasoja, minne ei pelkällä puheella päästä. Myös taideterapia on oma prosessinsa, tosin pitkäkestoisempi kuin yhden maalauksen kestoinen. Taideterapia onnistuessaan auttaa luottamaan myös siihen, että elämä on prosessi, jota ei voi suunnitella ja jonka haasteista selviää, kun luottaa siihen, että elämä kantaa.